Tsitsi, kuuluuko? Hyvä jees. Se olen minä, pastori Usko Evertti Luttinen, Sorvankylän poika. Ja minä tahtoisin toivottaa teille hyvää alkanutta uutta vuotta vähän näin myöhään ehkäpä, mutta nythän on jo Herran vuosi 2024 ja siitä on jo tovi kun minä esiinnyin putouksessa. Minä olin silloin sellainen nuori miehen alku, nuori mies. Nyt minä olen jo hiukan vanhempi pastori. Olisi kiva jutella teille pidempäänkin, mutta nyt ei ehdi. Minulla on aivan pemppelinmainen hoppu. Häätyy juosta kuin panttari hinossa. Katsokaas taakseni. Mäki allas. Olisin halunnut sukeltaa siihen, mutta ei. Minulla on ollut uimahousuja mukanani. Ne jäivät pysäkille. Pysäkin penkille jäivät ja näin jouduin minä pappi tälle ylimääräiselle lenkille. Lenkkeily. Se on muuten kuulkaas hauskaa puuhaa. Se ei vaan saa olla liian pitkä se lenkki. Eikä liian lyhyt. Vaan sen täytyy olla just sopiva semmonen keskiverto suomalaisen miehen lenkki.